No niin! Täälläkö Eemi on? Ootko siellä syödy? Pyyhkästäänpä vähän tuosta... Juhu, pyyhittää. Katsokkee, kun käsi... Erottuuko tästä, kuin ruskea mulla on tuo käsi? On nimittäin pikkusen ruskea käsikulle. Noin. Nyt on vähän syöty tuossa ja... Tuossahan mulla on... Tämmönen tarvikelaatikko. Sieltä mulla löytyy melkein kaikki tarvikkeet, mitä minä kuvaushommiin tarvitsen. Siellä nyt on GoPro, GoPro-laturi ja pari akkua. Sonni, mulla on 4 akkua löytyy. Pilikkeitä, lisämikkejä. Mulle tullut vielä yksi tämmönen lisämikki, minkä saa sitten kaalukseen kiinni. Ja kaikkee. Tuommoista on hyvä olla mukana. Niin. No mitä sinä teet? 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 Kuti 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 kuti. Kyllä. Semmonen kaveri te tiedät. Minkä sinä suurra? Löytyykö sieltä puuron palan? Leivän palanenko löytyy? Näinhän tässä viikon päästä sitten käydään merikarvilla reissu ja sinnehän lähtee kaikki emikin lähtee mukaan. Käydään siellä ja... Siellä vähän kalakisää juttuja. Jännikkästi. Jaha. Sielläkö ollaan tarvikelaatikolla? Sielläkö ollaan tarvikelaatikolla? Siellä on muuten semmosia vehkeitä, että ei pysty näitä sulle antamaan kun... sinä saatat tehdä vähän källiä, mutta tuon karpa hatun saat. Sillä voit vähän leikkiä. Niin, pistetään nämä muut pois. Karpa hatulla saat leikkiä. Niin, onko se mukava? Kyllä. Eipä tässä tämän kummosempia. Tämä kummasempia tunnelmia on. Siinä oli alkanut refleksit toimia jo vaimolle, kun kerkis käynlattoa eteen. Se on tommonen aina perusläpsy. Se on tavallaan semmonen tervehys, että terve. Kun naisethan haluaa tunnetusti niin huomiota, niin pikkuläpsy aina silloin tällöin takapuolelle. Niin semmonen läpsy tai tuommoinen, niin kyllä ne sitä tykkää. Ja ne tykkää, sille maha ei pääse yli ikäympäri. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Lopetellaan näihin kuvia, tunnelmia. Katsotaan siitä vielä ikkunasta, onko se kevät. Kevät alkanut tulemaan. No on sieltä lumeet pikkuhiljaa lähtöjä. Näet. Ei muuta kuin... Sitten voitais tuossa kesällä, niin... Minä voin aina semmoistakin vähän sarjoa kuvata, että minä käytän... Silloin tällä aina jotta nuorta kalassa, eli se pääsee minun veneen kyyttiin päivässä kalua ja... Näet. Semmonen, niin voi vien tuossa kehitellä.
Mutta ei muuta kuin näihin kuviin tunnen.